Tässä on mun yhden mielettömän, upean ja ihanan valmennettavan asiakastarina. Janna, kiitos, että sä oot tullut mun valmennukseen. Kiitos, että mä oon saanut valmentaa sua ja kiitos, että me saadaan vielä jatkaa meidän yhteistä matkaa. Meillä on Jannan kanssa reilu puoli vuotta nyt yhteistä valmennusta takana. Tavoitteet on just vaihtunut, koska edelliset tavoitteet saavutettiin. Tämä matka ja Jannan tarina on mieletön. Mä oon Janna ja mä oon ollut nyt yli puoli vuotta Nean Bonsuan valmennuksessa. Ja mä oon niin tyytyväinen, että mä löysin tämän valmennuksen ja Nean, koska Nean tuki ja turva on ollut kaikessa. Kaikki treeniohjelmat ja ruokavaliot on ollut ihan täydellisiä mulle ja niiden avulla mä oon päässyt kohti mun tavoitteita.